Kestävä kehitys on yksi EU-hanketoiminnan punaisista langoista. Euroopan aluekehitysrahaston varoilla on rahoitettu useita hankkeita, jotka edistävät luonnon elinvoimaisuutta ja monimuotoisuutta. Kaakkois-Suomen vetovoimaisuuden kannalta keskeisten vesistöjen hoito on tärkeää. Vaikka hankkeet eivät liittyisi suoraan luontoon, otetaan aina huomioon toiminnan vaikutus ympäristöön. Pien-Saimaa on Suomen suurimman vesistön, Saimaan eteläisin osa. Sen veden vaihtuvuus on hidasta. Luonnontilaisena se on ollut kirkasvetinen vesistöalue. Pitkäaikaisen hajakuormituksen seurauksena veden laatu on heikentynyt ja vesi sammentunut huomattavasti. Virtausmallien avulla on tutkittu, millaisilla ratkaisuilla veden laatua voitaisiin parantaa tehokkaimmin. Tutkimusten pohjalta valittiin paras mahdollinen veden laatua parantava ratkaisu, ja Kivisalmen virtausohjauksen pumppaamon rakentaminen on nyt työn alla. Kaupunkialueelle on myös suunniteltu ja rakennettu kosteikkoja, jotka edistävät veden puhdistumista. Rehevöityneen ja ekologiseen epätasapainoon joutuneen Pien-Saimaan tilan korjaamiseksi suoritetaan hoitokalastuksia. Kartoittamalla ja vähentämällä haitallisen suuriksi kasvaneita kalakantoja saadaan elintilaa myös muille lajeille. Tällä pyritään palauttamaan ekosysteemin luonnollinen tasapaino ja parantamaan rehevöitynyt vesistö. Hankkeiden tavoitteena on muuttaa kehityksen suunta ja parantaa veden laatua pysyvästi. Kymijoki on Etelä-Suomen suurin lohi- ja meritaimenjoki, joka sopii hyvin kalastukseen, veneilyyn ja melontaan. Pro-Kymijoki-hankkeen tavoitteena on vesistön ja sen lähiluonnon virkistyskäytön ja ympäristötietoisuuden kasvu sekä arvokkaiden vaelluskalakantojen elinolosuhteiden parantaminen. Alueelle on hankkeiden ansiosta syntynyt uusia yrityksiä, joiden toiminta liittyy luontoon, kalastusmatkailuun ja majoitukseen. Meriliikenne Suomenlahdella lisääntyi merkittävästi 2000-luvulla ja sen odotetaan kasvavan entisestään. Alati kasvava liikenne tuo mukanaan ympäristöriskejä. EAKR-rahoitteisessa SAFKOV-hankkeessa on tutkittu laivojen yhteentörmäys- ja haaksirikkoriskejä sekä mahdollisen öljyonnettomuuden ympäristövaikutuksia. Hankkeen tuloksena syntyi riskienhallintamalli ja työkalu, jota voidaan käyttää päätöksenteon tukena merenkulkuun liittyvien riskien minimoimiseen. Tämä on meidän tietääksemme ainutlaatuinen malli maailmassa. Tässä on yhdistetty meriliikenteen kasvuennusteet, onnettomuustodennäköisyydet ja näistä onnettomuuksista aiheutuvat ympäristöriskit. Kaikki tärkeimmät valmistusprosessit sisältävät erotusta. Siitä syntyvät kustannukset vastaavat arviolta jopa 70% prosessiteollisuuden kustannuksista. Lappeenrannan teknillisen yliopiston erotustekniikan laboratorioon on hankittu EAKR-rahoituksen turvin uusia analyysilaitteita. Siellä kehitetään entistä ympäristöystävällisempiä, vähemmän jätettä tuottavia, energiatehokkaampia ja tätä kautta kustannustehokkaampia erotusprosesseja teollisuuden ja yhteiskunnan hyödyksi. Tutkimusta tehdään monien eri alojen tarpeisiin. Summaran-projektin tavoitteena oli löytää käyttö vanhalle Summan paperitehtaalle. Google osti tehtaan ja sijoitti sinne palvelinkeskuksen, johon se on investoinut yli 300 miljoonaa euroa ja luonut yli 90 uutta työpaikkaa. Marraskuussa 2013 yhtiö tiedotti 450 miljoonan euron lisäinvestoinneista. Keskus on yksi kehittyneimmistä ja energiatehokkaimmista Googlen palvelinkeskuksista ja sen jäähdytykseen käytetään merivettä.